kiekko viivaan. Tiedä, ei pääseekö siitä karkuun. Alivoimalla suomalaiset eivät pääse iskuun. Hölmöilee tämä mies. Viktor Faas hölmöilee. Ja silloin rokotetaan, kun paikka on. Se on Petteri Nokelainen, joka tulee sieltä. Ja katsoo, että nyt ei Faas tehdi millään enää häkkinsä edustalle. Ja Nokelainen laittaa kiekon verkkoon. Käyttää tuon virheen raakasti hyväkseen. Tässä se nähdään. Viktor Faas tulee. Ajattelee laittaa siitä poikkisyöttöä, joka epäonnistui todella karkeasti. Se oli todellinen poikkisyöttö. Poikkisyöttö Nokelaiselle. Mutta se, mistä tämä lähti, niin Joensuu pelaa hyvin ton paineistaan. Ruotsalaiset purku Suomelta. Hän ei niinku luovuta. Mun mielestä Suomen alivoima pelaamisessa on ollut hyvä se, että annetaan prässiä niinku syvälle tuonne loppuun asti. Ei päästetä kaveria helposti rakentaa tilannetta.